Me ollaan TMS. Seuraavan viikon sisällä me tullaan vaeltaa Käsivarren erämaan läpi ja näkemään muun muassa saamelaisten pyhiä tuntureita, mahtavia vesiputouksia ja kaiken kukkuraksi vallottamaan Suomen huippu, eli halti. Tää ei todellakaan ole helppo reissu, mut hei, ei käynyt selvitä tästä. Let's go! Ai niin joo, tulkaa tekin! Space. I just need some space. Space. I just need some space. Joo, vois kyllä TMS. Tuolla, näin vasemmalla, näkyy nyt kämis, on saanatunturi. 1029 metriä korkea. Ihan uskomaton. Joo. Mä edessä. Tossa Saahkaljärvi. Taisi sanoa oikein. Tää on ihan massiivinen. Ja sitten ei olla ihan varmoin. Mä yritän zoomaa, jos näkyis millään kamerassa. Tuolla noin on ehkä, nyt mä oon zoomattun. Tuolla on ehkä haltin huippu. Ei ole ihan varmoin. Joo, me ollaan siis tosiaan menossa Suomen korkeimpaan kohtaan. Ollaan kävelty nyt ehkä joku, paljon me ollaan kävelty? Sanon, että 1,5 kilsaa. Ihan maks. Ihan maks. Joo. Joo, aika lailla just aloitettiin. Tänään olisi tarkoitus, mitä tuossa kyytissä lukee, että Saarijärvelle 12 kilsaa. Ois ihan sairas, jos me sinne päästäis. Ihan sairas. Ei mahota. Ei oo mahdoton. Ehkä kerätään. Katsotaan, mistä tää idea lähti tähän reissuun. Tää lähti kyllä mun päästä. Mulla on aina ollut tämmönen pieni retkeilyhaave. Ja ei välttämättä tarvii aina mennä oman maan ulkopuolelle. Ei tarvii. Joo, ei varsinkaan se ole tämmöiset näkymät. Tekis mieli kertoa pulikoimusta, toi on varmaan 3 astetta lämmintä. Ihan sairaan kylmää. Joo, ihan sairaan kylmää. Kyllä, meitä alkoi tekee plääniä, Tino ja Osku hyppäs messiin ja nyt me ollaan täällä. Tää on kyllä ihan ryteikköä tää, tsiikatkaa äät. Ja naista. Hei Torchi! Let's go! Alright, kerrotte meille jos näette torcheja siellä ruudunkin takaa, koska me ei haluta tässä kalottireitasta nyt kadota. Chatti! Missä näet torchin? 5, 4, 3, 2, 1. Ja sieltä löytyy. Hei chatti, nyt tää sataa niin paljon, että mä laitan kyllä sadeviita. Joo, pakko laittaa. Joo, sadeviita check. Fire. Tino sadeviita check. Tino jäi kuhnaan jotain omaa juttua. Apia! Oletko safkaa? Ollaan safkaa. Eikä safka haltille, hei. Me tehdään haltin ruokareitting. Halkiruoka. Halkiruoka. Halti. Lähtee kalottikulinaaristi. Kalottikulinaristit lähtee liikenteeseen. Joo. Tino esitä sun safkat. Mitä? Esitä sun safkan nopea. Tää on retkiäijä. Kattokaa. Alright, siellä on japanilaisia nuudeleit, missä on Aito japanilaisia. Aito japanilaisia nuudeleita. Japanista tuotu, kyllä. Joo. Jossa on sitten chilijauhetta päällä ja vähän kaikkea yrttifleikkejä, tommosia pippuria, chili, yrttiä, kaikkea tämmöstä. Sitten siinä on kuivalihaa mukana, pulled pork, teriyaki-maku. Nyt lähtee. Tuoksaa uskomatta. Noniin, kalottikulinaaristi Tino, arvioi. Vau, tää on se. Hittaaks tää oikeesti? Holy shit, tää hittaa. Anna ihan minimaista nyt, please. Romanttista. Niin paljon. Noniin. Noniin, ota! Onko paukkuu? Hei, nyt tulee kalottikulinaaristi mylly. Mitä siellä on? Mulla on beef stew. Oi joo. Holy, toi näyttää ihan uskomattomalta. Okei, let's give it a shot. Sanotaan tää maistuu oikealta ruoan. Se on ihan huikea plussa. Se on huikea plussa. Tää on niinku oikeesti semmonen, että tää tuntuu kunnon aterialta. Toi on hemmetin peak. Just syötiin, ei yhtäkään roskaa, koska me ollaan asiallisia jätkiä. Joo. Hei, Osku. Miten me pitäis selittää tää? Chatti, hei. Chatti. Tää on kyllä semmoista turhaa, mihin ei tarvitse kuvaa. Ei nyt tätä ei tarvitse kuvaa, joo. Hei, me lähdetään heti kun Tino saa hommat kanssa, niin me lähdetään liikkeelle.
Joo, vähän huonoja uutisia. Ja hyviä uutisia itse asiassa, molempia. Huonoja ja hyviä uutisia. Hyvä uutinen. Me ollaan Saarijärvellä. Tuolla on noita tupia ja tuolla on Saarijärvi. Ihan uskomattoman huonot uutiset. Yksi kaveri käveli just meidän ohi. Sanoi meille, että tuolla tuvissa on tällä hetkellä jotain tyyppejä sairastaa norovirusta. Hyi vittu. Ihan oikeesti. Sori kun mä kiroilen, mutta hyi vittu. Ei olla menossa tonne tubille. Tuolla on vaan ihan uskomaton lintu. Oota, mä menen sen lähelle. Yritän saada kameralle. Onks tää niinku... Alright bro, mä toivon. Hernaik. Oli Shakespeare man, come on bro. Saatiin teltta. Osko ja Tina on menossa Dukeen. Mä kerron, että onks mulla norovirus, kun mä tuun sieltä. Toi oli hauska läppä mun mielestä. Mä jotenkin stressasin sika. Saatiin just lämmitetty vedet. Tässä näin metsillä. Green tea citrus. Aloitetaan nyt snäkkäilee. Mennään telttaan kohta guunailee. Kuvataan varmaan ihan uskomaton brainrottia vaan. Mennään nukkuu. Joo. Kello on siis tällä hetkellä 10:10 illalla. Täällä on vaan aurinko paistaa. Alright. Day one pulkas. Vedettiin tänään 10 kilometriä. Päästiin nyt vihdoin telttaa nukkumaan. Sano, että on vähän uupunut fiilis. Mennään huomenna. Hyvää yötä. Mä oon niin sen tilassa, mä en jaksa enää tehdä. Joo. Hyvää yötä, bro tachos. Bro tachos. Kello on 7:02. Telttadarra on ihan uskomaton. Kohta aamupalaa. Alright, tässä on näkymät. Loki vähän mid. Ei hirveän hyvät. Mitä on ok? Joo, nyt täällä on kyllä vähän kylmä. See you bros. Joo, teltta purettu, unta 3 tuntia, ei svitsillä, aamupalla syöty ja mä en ole ikinä näin motivoitunut kiipeä Suomen huipulle, rehellisesti. Aamulla oli kaikki vähän känkkäränkkä, ei oikein tehnyt mieli tehdä mitään, ollaan liikkeessä ja musta mä voisin kiivetä Everestin päälle, rehellisesti. Mikä se paikan nimi oli, mihin me oltiin menossa tänään? Vitsusjärvi, totta, mikä meinaa teille ihan uskomatonta kontenttia, nimittäin Suomen iso vesiputous tulee olemaan tänään. Nyt me tullaan strugglaa seuraava 3 tuntia omissa ajatuksissa ja vaan marssimaan. Yes sir. Peace. Joo, me tultiin campsiteille. Tuolla on jossakin tuolla, joo, mä en osaa yhtään oikeaan suuntaan, mutta siellä on ne autiotuvat ja siellä on norovirustyyppejä, me ei mennä sinne. Tultiin tähän puron viereen tekee camppia, syödään lounas, mä oon finished. Joo, on ollut vähän rankka rykäs. Mut yeah, life's good bro. Safkattu, aurinko paistaa vielä vähän se, kengät vaihdettu. En tiedä kauan mennään näin lenkkareilla, mutta vähän kuivaa piti laittaa päälle. Sieltä tulee Tino Chickies. What are the feelings of today, mate? Mä karotin mun käsidesimuoten. Wow. Traagista. Joo, ei kun matka. Joo, ollaan matkattu taas. Ehkä ylitys edessä, katsotaan. Mutta tuolla on poroja! Let's go! Tää on ihan huikea. Käydään chiikaille mitä poroja sanottavaa. Osku menee! Siinä on poroi! Ihan uskomaton. Alright, se on meitsi vuoro. Let's go! Oh my god! Made it. Toi oli yhtä vaan kuin se edellinen. Tai sitten ehkä jalat on tottunut, en tiedä. Come on Tino! Let's run it! You ready? Ui! Ja easy man. Aika hankala ylitys. Ois pitänyt ottaa kengät pois toisen kerran, mutta ei me jaksettu. Mentiin tosta lenkkareja molemmat. Joo, tossa on poroi. Me jätään kyllä rauhaa, kun emme viitsitä mennä kiusaan niitä. Ja sinne on. Mä zoomaan vielä.
löysin luonnollisen pizzapalan ja nyt mä aion syödä sen kameralla. Aika hyvä. Silleen 3/5. Ei decent. On paiti. Joo, ota paiti. Jees. Ei jees. Venä, sano se. Me ollaan TMS. Ja seuraava viikon sisällä. Hooray! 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 Terrain! Hooray to the terrain! Mä en enää tiedä kuvaaks tää edes. Mä toivon, että se ei kuvaa. Hooray! Se kuvaa. Hooray! Hooray! Meillä on Lore Geek update. Tuolla noin, mikä näkyy toi iso kukkula. Niin se on Saivaara. Se on en muista yhtään monta metriä. Vissiin vähän yli 1000 metriä suunnilleen. Siellä on Urho Kekkosen 80-vuotis joku laatta. Eli Urho Kekkonen on käynyt tuolla noin. Ihan uskomaton juttu. Ja ei myöskään näy vielä se Meekonjärvi. Niin siinä on semmonen 1000 metrin niinku seinämä. Mikä näyttää vähän niinku tolta, mikä on tuolla tuolla tosi pitkälle. Mut joo, siinä on semmonen pieni breakki. Joo, toka pit stop of the day. Ollaan kävelty nyt 20 kilsaa tänään. Wallahi bro, mä finished man. 11 jäljellä vielä. Mä ymmärrän miten me ollaan vetämässä 31 kilsaa yhteen päivään. Mä luotan tällä hetkellä, me tehdään sen. Joo, nyt otetaan safka-breikki. Tähän päivällistä safkataan kunnolla, otetaan lepoa ja sit taas päivän vika grindi. Tuolla on se ihmehomma, missä mä puhuin. Toi menee 1000 metriä tossa noin. Näkymät on 9,5/10. Ihan uskomattomat. Jes, meitsi alkaa nyt hoitaa itteni vähän nää, ottaa kamoja kuntoon. Peace. Joo, nyt on safkattu ihan huolella. Meitsillä on energiat ihan täpinöis. 11 kilsaa edes, 5 kilsan päästä. Ilmeisesti Suomen suurin vesiputous. Ihan uskomaton nähdään se tänään, tai niinku kohta. Joo, Vaatii pyrittelyä. ui hemmetti. Jep, niin vaatiikin. Ihan uskomaton vesiputous. Tää ei oo se pizzasköngäs, tää ei oo se isoin vesiputous. Mut on tää kyllä ihan hemmetin iso. Tsiikatkaa. Oh my days, man. Tää ei oo todellista. Ei nää paikat vaan niinku voi olla Suomessa. Joo, vlog update, koska tää on ihan sairas. Siis tää on climber shit, man. Tultiin ylös. Tässä on vaan naru. Osko menee tuolta narua pitkin. Siis tää on niinku, nyt leikitään oikeesti hengeä, tää on niinku vaarallista. Tos kun tippuu, niin se on vaan GG. Se on GG äijä. Ei niinku... Joo, ei tulla helikopterilla hakea tuonne, sä oot vaan kuollut. Joo, on torcheita. Hei, thank bro, mä gootit. Nyt pitäis olla kyllä retkeilijän, meillä on Tinonkaan nää lenkkarit vielä. Okei. Tässä on paha. Vau. Osko vaan meni siitä. Tää on vähän haastavaa jo. Joo, Venä, mä annan teidät Oskarille nopea. Joo. Moro. Tää on ihan vitun pelottava. No se on vähän. Mutta ei onneksi ihan liian liukas. On se kengillä aika. Nopea. Come on. Tina vielä. Tää on niinku real. Shit. Come on Tina. Siitä mahtaa meni yli sinne. Come on, yes I am. Selvitty. Holy shit. Tää on vaarallista. Tää on vähän vaarallista. Me tehdään tää teidän takia. Ui. Sen täällä on jossain näitä turvapuolella. Okei, ei tappaha. Tää on kyllä hullu. Siitä on tosta pudotus. Et siitä jos putotte, niin se on siinä. Jää korkeammalla vaan. God damn. Ihan sairaan näköistä. Joo äijät, ihan uskomaton grindi taka. Tuli ihan hirveet ylämäkeä äsken. Tuolla näkyy vesihöyryä ja pitkällä. Ja alkaa kuulua ihan hirveä ääni. Me saataan kohta olla Suomen suurimmalla vesiputauksella. Tätä on olettu 29 kilsaa suunnilleen takana. Tätäkin me ollaan grindattu. Joo, ei ihan perusjätkät kävele
ja patikoi 30 kilsaa tällaisessa maastossa päivässä. Tää on ihan superhuman, man. Mä kuulen sen jo. Se on ihan tossa kukkua toisella puolella. Holy shit, tää on ihan joku Lord of the Rings. Mitä hemmetti? Missä me ollaan? Katsotaan kanjonia tuolla. Älä. Täällä me ollaan. Suomen isoin vesiputous. Right there. Holy fuck. Toi on iso. Mitä hemmettiä?